Ja minä ja Little Brownie, osa 2. Tää on mulla varmaan, olisiko mun kolmas peli 1-2-1, en tossa montaa peliä täällä pelannut. Ja mappinä on, mikäs tää nyt olikaan nimeltä? Provokorokka, hitto mikä aivopiero, kun ei tajunnut ollenkaan niinku Brain Fart muistanut nimeä tästä ollenkaan. Ja tää on tätä samaa sajaa, kuten muutkin videot minusta ja Little Brownista, sulla on STP1 ja mulla on joku muu kymppitieli. Eli mä pelaan tuplea, katso mitä ikinä nyt onkaan saatavilla, ja se pelaa STP1. Tässä vaiheessa mä katsoin karttaa. Meillä on käytännössä kaikki. Niin jommalla kummalla puolella. Keskellä ei ole ketään. Tosin meillä ei yksinkertaisesti ole kyllä scouttejakaan. Jotenka, siinä se menee. Vähän tuntuu jostain syystä, että videolaatu pätkivän. Siis tää bot-video, ei siis mun koneesta muusta. Jotenka kun keskellä ei ole ketään, niin siinä se olisi kauttaa. Tää mä todellakaan ei pojastankin siihen, koska tän tykkään masemma. Some words in English. So, me and Little Brownie again. And he's playing with his STP1 and I'm playing by 1-2-1. This is my third game with this tank or something like that. And a while ago I just looked at the minimap and saw there's no one of us in the middle, so I had to go to the middle. I'm usually there, but this tank isn't the best scout in these ridge lines over here, because this has no kind of vision whatsoever. But we'll try my best. And there's an enemy's object. We fight. And he gets help. I get help one shot. But now I'm against two. Have to take one out and then fight next one, and I got hit again. The enemy did really nicely. They saw our vulnerability for this spot. I was the only one, and enemy came on to me really nicely. So I died. Had to compliment the enemy, nice one. And in this time, I think I went for a cigarette and told Little Brownie that carry this game for us and win this. And let's see how he does. I'll speed up a bit because I'm still smoking a cigarette and watching my own dead corpse. So this is how the battle goes. You can see from the minimap. And I think I switch now. Okay, this is the STP-1. And Little Brownie missed. That gun isn't accurate, so that is the only bad side of this tank. And of course it doesn't have any armor, but that's what is expected of medium tanks. And I really told Brownie to carry this for us, so that's what he does. Back to finish. What the fuck. Ja nyt se tappaa se. Ja hienoa. Ja siellä vielä viimeinen. Eli ton näköinen tankki. Painetaan vielä pausi tästä näin, kun se kuolee. Sillä ei ole mitään maalauksia tai mitään muuta tästä. Mutta aika tyylikkään näköinen. Ja tässä tossa tykkikin masentuu. Ja myös nousee pystyy päätä, kuten tostakin näkyy. Jatketaan replayta. Mut kuten sanottu, tää ei todellakaan kovin tarkka. Tää tykki. Ja hyvin pelattu tuolta kaverilta. Jälleen kerran.
Ei todellakaan ole tarkka. Tää on siis mun kuvakulmasta, kun mä oon siirtänyt vaan tähän näin. Ja vielä viimeinen. Nyt pitää tätä kunnolla ostaa. Ja siinä se on jo kuittaa.